No siinä huomaa, kun mutta tää on niin yksinkertainen. Ei kun kuulemma niin kahta mieleen. Et pitää pää kylmänä kun katsoo niitä. Tulee helposti semmoinen olo. Ei semmoista antaa sunkuuseen laittaa sunkuuseen. Something like this. Yeah, because I like small businesses and I like like this cats. Ja sitten toi pistaas. Ja pistää niin, eikä muuta. Ei muuta. Okei, kiitos. Tavallaan se omistaa sen. Double cosa, please first. Double cosa. No niin, kiitoksia. Joo, meidän tästä liikenteeseen. Okei. Joo, nää on kiva. Ne kuin oikeasti vaan näitä. Näyttää haasteelliselta. Okei. Joo. Okei. You stay here. Sitten taas
挂上我们像样。Voidaan olla tumppuselä. Moi! Hello! Hello. Missä sulla on kotona? Kerrot mulle, että mitä 4 euroa. Mitä me yhden 4 euroa? Tässä komplektina. Missä voisit olla omenana? Just yhtä. Joo. Mikä tuo on? Pitäisikö meidän osata tuollainen? Joo. Terve. Hei. Vitte. Joo. Mulla on siinä pöydässä. Ei ole enää. Niitä on kyllä. Mutta on niitä täällä nyt. Ai kauheasti on. Mutta siinä on. Ai. Karjalan piirakkaa, pitsunaa, vatuskaa, kupikkaita, lörtsyjä, kaikkia herkkuja löytyy. Moi. Moro moro. Minkälaista kukkua laittaa? Ei kiitos, ihan kattila vaan mitä kaikkea kipasua täällä on. Kalakukkua Karjalan. Anna mennä. Sinuko järjessä? Sä tulet mulle huonoa onnea. Saisiko olla punakennaa? Joo, ihmeessä. Joo, ole hyvä. Kiitos. Sorry, I don't speak Finnish. If you need any help, please Thank you. let me know. We have honey and beeswax products here. Aina puhumaan ja saa tommosen puristetun. Voisin aina. Se on hyvä, että on pois näköistä. Siinä on portaat.